Toivotaan semmoista keskustelua, että päästään puhumaan asiasta, eli tästä meidän aloitteesta, jonka perusajatus on se, että ruotsin opiskelu ei olisi kaikille koko ikäluokalle tarpeen, vaan opiskelijat ja kotona vanhemmat vois itse päättää, että aletaanko sitä ruotsia opiskelemaan. Näin sanoo pakkoruotsia vastustavan kansalaisaloitteen puuhamies, Vapaa kielivalintayhdistyksen puheenjohtaja Ilmari Rostila. Nimiä keräämässä ovat olleet myös perussuomalaisten sekä kokoomuksen nuorisojärjestöt sekä ärhäkkänä suomalaisuuden ja suomen kielen puolustajana tunnettu Suomalaisuuden liitto. Järjestöjen mukaan allekirjoittajien määrä ylitti viikonloppuna perustuslain vaatiman 50 000 rajan. Tämä tarkoittaa sitä, että eduskunnan on otettava kantaa aloitteeseen. Kannattajat toivovat, että viimeistään seuraava eduskunta poistaisi Ruotsin pakollisten oppiaineiden listalta. Kansalaisaloite on herättänyt huolta maan ruotsinkielisessä väestössä. Moni pelkää, että vapaaehtoisuus murentaisi lopulta ruotsin aseman Suomen toisena kansalliskielenä sekä vaarantaisi ruotsinkieliset palvelut. Ilmari Rostilan mielestä asiat voitaisiin hoitaa ilman pakkoruotsiakin. Tällä ei millään tavalla puututa ruotsin asemaan toisena kansalliskielenä eikä haluta sitä poistaa, mutta toki halutaan sellaista tulkintaa tästä ruotsin asemasta toisena kansalliskielenä, joka ottaa huomioon myös suomenkielisten näkökulmia. Ruotsin kielen asemasta on pitkään taitettu peistä erilaisilla keskustelupalstoilla, eikä sävy läheskään aina ole ollut asiallinen. Nyt arkaan aiheeseen joutuvat siis tarttumaan myös kansanedustajat. Katri Nisula, Helsinki.